Joonas Laurikainen, Piffenin uusi vastuuvalmentaja kaudella 2016. Miten sä luonnehtisit omaa joukkuettasi? No, hyvin paraislainen ainakin, nuori ja hyvin töitä tekevä. Sieltä löytyy ainakin mahdollisuutta kokemusta myöskin miten sä häntä luonnehtisit pelaajana ja varmaan yhtenä johtajahahmona ainakin tuossa porukassa? Joo, siis Arska on pelaajana niin tosi tärkeä tietysti, ehdottomasti tärkeä ja persona semmoinen mahtava niin kuin joukkueelle, että tekee aina täysillä hommansa, näyttää niin kuin esimerkki, että se johtajuus tulee sieltä. Yes. Pystyy myös ohjaamaan peleissä ja auttamaan meitä sitä kautta meidän puolustuspelaamista varsinkin. Ainakin mitä tuolta nettisivulta katselin joukkueen rinkiin, niin aika kapea rinki kuitenkin siellä ainakin toistaiseksi. Oli vissiin 15 kenttäpelaajaa ja pari veskaria. Miten lopullinen toi kokoonpano on? Miten paljon se tulee elää vielä tässä ennen sarja-avausta parin viikon päästä? No, varmaan tulee elää pikkaset, ei hirveästi. Että runko on siinä ja siihen noin muutamia nimiä varmasti tulee vielä lisää. Sitten se selvinee tässä pari viikkoa aikaa varmasti. All right. Viime kaudella niin sä pelasit itsekin vielä. Miten sä oot nyt omasta mielestä sopeutunut tähän uuteen rooliin tavallaan siinä kentän laidalla pelkästään? No varmaan omasta mielestäni tietysti todella hyvin, mutta sitä pitää kysyä pelaajilta ehkä mieluummin, miltä se on tuntunut. Mutta mä oon mun mielestä pystynyt sopeutumaan, että valmennushommia kuitenkin tehnyt jonkin aikaa, ja ettei ole sinänsä uusi paikka mulle olla kentän laidallakaan. Mun mielestä mennyt hyvin. Joo, luuletko sä, että jossain vaiheessa kautta vielä veri vetää sinne kentän puolelle? No, veri vetää koko ajan kentän puolelle tietysti, mutta mä luulen, että aika alkaa ajaa ohitte, vaikka veri vetääkin, niin jalat sanoo. Okei. Okay. Mitä sä haluat valmentajana saavuttaa? No, kyllä mä haluan henkilökohtaisesti saavuttaa niin kuin paljon enemmän kuin pelaajana. Pelaajana pääsin Veikkausliigaan, niin pelaamaan juuri Veikkausliigatasoisena pelaajana, niin toivottavasti valmentajana pystyisi sitten olemaan niin kuin hyvä Veikkausliigatasoa ja siitä eteenpäin. Kuinka valmis Piffen sun mielestä on tähän ensi kauden kolmoseen? Kuitenkin aika kova sarja ilmeisesti tulossa, kun katselee ainakin muita porukoita siinä, niin miten valmiina sä luulet, että joukkue on? Niin, sarja on mun mielestä niin huomattavasti kovempi kuin viime vuonna, mitä ollaan harjoituspelejä pelattu ja muuta. Ja mun mielestä joukkue on tehnyt tosi hyvin töitä talven aikana ja jatkaa tietysti sitä työntekoa tässä jatkossakin. Ja mun mielestä valmiustila on hyvä että ei ehkä erinomainen vielä, mutta koko ajan sitä erinomaista kohti mennään. Hyvä tällä. Millaisin tavoitteen joukkue sitten lähtee kauteen? Onko mitään tämmöistä virallista tavoitetta asetettu? No, virallista tavoitetta ei ole asetettu. Se tavoitteen asettelu käydään joukkueen kesken ennen sarjan alkuun. Aivan. Voidaan kertoa se. Miten hyvin sä oot sit ehtinyt näitä muita joukkueita lohkossa tai sarjassa katsoa? Onko siinä jotain tiettyjä joukkueita, jotka on sun mielestä ennakkosuosikkeja sarjaan? Joo, no mun mielestä ehdoton ennakkosuosikki on mun Masku, jota vastaan pelattiinkin. Oli kova joukkue. Sitten tulee myös Kaapo on tällä hetkellä toinen suosikkijoukkue ja TPK aina vaarallinen. Yes. Tuntuu olevan, että Oopust ei ole vielä toistaiseksi mitään käsitystä, että pitää päästä katsomaan heidän pelissä. Joo, se taitaa olla aika monelle kysymysmerkki tässä vaiheessa vielä. Mites kaikkien aikojen kolmosen sloganilla lanseerattu satsaus tälle kaudelle sitten, onko se minkä verran tullut tutuksi ja miten sä koet sellaisen satsauksen, että tulee myös näkyvyyttä nyt sitten tälle sarjalle lisää? Mun mielestä näkyvyys on mahtava asia, että mä en sloganista tai sen on kuullut, mutta en ole perehtynyt enemmän asiaa. Varmaan kova kolmonen on ainakin sen verran, mutta näkyvyys on aina hyvä juttu. Se on tuo pelaajillekin tietty lisäarvoa. Miten tärkeä on just toi kauden alku sitten kuitenkin suhteellisen nuorelle porukalle? Miten tärkeä se on, että se lähtö tai se alku on niinku onnistunut, ettei tule sitten niinku mitään semmoisia paineita tavallaan sen suhteen, että jos kausi alkaa niin ikkeästi?
Niin, onhan se tärkeää. Ainahan haluaa, että kausi alkaa hyvin ja sitten saa semmoisen niin positiivisen fiiliksen mennä eteenpäin. Mutta esimerkiksi viime kaudella niin alkuhan oli ei niin hyvä. Mutta kuitenkin siellä on samoja pelaajia viime kaudella, jotka on myös lähtenyt kauteen sille, ettei kaikki menekään niin hyvin. Niin sit se vaatii tietysti vähän enemmän niiltä kokeneemmilta pelaajilta nostaa sitä fiilistä ja pitää sitä fiilistä yllä. Mutta toivottavasti kauteen lähtee, siihen uskon, että kauteen tulee olemaan hyvä lähtö. Mites hyvin sulla on jo selvillä avaus siihen kauden ekaan sarjapeliin? Sitten onko se jo jossain takaraivossa se avaus? No ei se oikeastaan vielä. Takaraivossa on aina aloitus, mutta se tuntuu vaihtelevan niin kuin viikoittain tai päivittäin tai tunneittainkin väliin. Mutta kyse elää vielä. Harjoitukset ja pelit katsotaan aina. Kenellä näyttää menon niin sanotusti hyvät, niin kyllä he yleensä sitten menee sinne aloitukseen. Onko jotain tiettyä pelaajaa, jota kannattaa yleisön pitää silmällä sitten ensi kaudella omassa joukkueessa? Kuka olisi semmoinen hahmo? No tietysti Arska on yksi hahmo, ketä kannattaa tulla katsoa. Sitten on, niin kuin nostaisin nuoria pelaajia tuot muutaman, niin Mikke Karlsson, nuori 99 syntynyt pelaaja, on pelannut vahvan talve ollut. Ja 97 syntynyt Joonas Lehtinen. Yes. On toinen nuori pelaaja, ketä kannattaa. Niin takia, että mä odotan, että pystyy kantamaan vastuun tänä vuonna pikkasen enemmän kuin viime vuonna.